No niin, nyt meillä olisi testissä. Se piippasi sen takia, että tämmönen kun tällaista niin kuin litlistä hommattua teetä. Eli täällä sanottiin hedelmäsekoitus. Eli tässä on ainekset, tässä oli tosi hyvin näitä aineksia, niin tässä on nyt näitä aineksia, niin saatte pysäyttää ja katsoa, mitä tässä on. Omena. Siinä on ne, mitä siinä on. Outoja mulle oli noi Kiinan ruusu ja ruusunmarjan kuori, ne oli aika omituisia, että niitäkin on tässä. No omena ja noi muut on, mutta... Joo. En oo aikaisemmin tällaista ostanut, mutta ostinpas nyt silloin viime viikon viime viikon maanantaina. Joo. Silloin mä hommasin. Joo. Nyt maanantaina ja... Eli se kuuluu olla, että yleensä nää on joku pari minuuttia. Tää pitää olla 8 minuuttia. Toi. Nyt ruvetaan sitten... maisteleen sitä. Laitetaan tosta toi hetkeksi päälle toikin. Mä se taas tota teetä sitten tästä, minkä mä kun on toi tee nyt sitten. On tosi raikas maku. Kyllä mä voin tolle sanoa, että ainakin 4/5 saa tää tee. Taas toi pois tuolta, ettei pala noin. Noita voi vähän sen, juustoa voi pikkusen vähän sen. Tässä on tämmönen pieni iltapala vinkki samalla. Noin. Nyt ne on sulanut. Nyt juusto on sulanut ihan hyvin. Noin. Sitten. Muuttakaa siinä. Joo. Sitten me tarvitaan siihen täältä. Tällaista. Eli kaalia laitetaan tohon leivän päälle. Mitään muuta ei tarvitse kuin juusto pikkusen lämmittää ja sitten siihen vähän kaalia laittaa tästä. Noin. Noin laitetaan se. Siinä olisi meillä sitten... maistuva iltapala, pieni iltapala vinkki. Sitten jos haluaa jotain hyvää, niin siinä on terveellistä ja hyvää. Vähän juustoa sulattaa. Ja siitä ei kun ääntä kohti sitten ja kyytipojaksi teetä, niin kyllä näillä taas illan. Kyllä näillä pärjäilee. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.